Mulla ei oo rahaa. Hei, mä voin antaa sulle, mitä sä haluat. Mulla on 700, mä tarvisin yhdenkin aseen riittää senkin. Mä tykkään näistä dualeista. Mä annan sulle famaasi, missä sä oot? Siellä mihin on, spray. Kiitos. Löysit mut, kun mä olin mun logon alla. Lol. Spray. Aina kun pitää löytää toinen, niin pitää muistaa laittaa oma spray, niin tietää missä oi, päin oi, on. Oi, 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 oi. Ah. Jos otit tätä, mä oon täällä A-pointilla. Ja nyt on bossi roundi, pojat. Yes. Mistä ootte? Mä menen it kans tuonne terroristipuolelle, koska näin näyttää siltä, että ne molemmat zombit on siellä. Siltä vaikuttaa. Joo, yksi puoli on. That was. Mutta sinne ei oo erroreita. Ruumis. Se on errori. Se on jättimäinen errori. Giant error is going to kill us all. Tuossa on vähän sil... Jos teillä olis normaali näkyvyys, niin... Mulla se näkyy silleen, että... Kovempana katsottuna tota bossia ei näy, mutta kun menee tarpeeksi lähelle, niin se bossi näkyy. Täällä on kaksi erroria. Me nähdään näkymättömätkin errorit, lol. Jättimäiset errorit. Minä rupean huutamaan. Nice fight. Nice. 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 Knife! It's time to knife the boss. Kaikki puukottaa täällä vaan. Anna mennä Spatio, opetahan se. Kuka saa puukotuksen? Katsotaan kuka saa tapon kun puukotetaan. Oh god! Ei saanut kukaan puukotettua.